viritetty mittari. No niin, ja täällä on yksi kaveri ostanut vissiin kaikki kylän makkarat sieltä. Se on. Jos on kova nälkä, niin pitää ottaa reilusti syöttävää. Käykää ne äkkiä katsoa, jos siellä vielä ruokaa on. Henkka on hyvä. Hyvää makkaraa. Henkka suosittelee. Ja Henkka on pro-kuski. Jaha. Tapsaa tuntuu olevan rahaa niin paljon, ettei vaisarahatkaan kiinnosta. Peukkuu näytti, vai mikä sormi se nyt olikaan? Joo, nää on näitä rahapalkintoja varmaan saanut, kun ei niinku tommoset pikkurahat kiinnosta. Mut kyllä kääntyi heti takas. Skotti. Joo. Ja näin tulee Christian Salmre E34 Bemarilla. Hirveet vikinää siellä on ainakin. Se on rengas antaa tuo kovalla linjalla tulee tähän tuomaristoon oikein hieno